Ah, tu peux le faire. Et quoi? Tässä on mun mielestä paras tuplas. Mun mielestä tiksus. Mä dinkaan tästä. Hei nyt kuule. Jumala auta. Ei enää, auta vähän tuplas. Tule. Nyt on tullut iso voitto. Äkkiä. Mitä vaan tuolla taas alkaa leikkiä tässä sen kanssa, että pidetään pelikone kiinni. Pystytään vähän vaikuttaa meidän asiakaspalveluun. On.